Huomenta kaikille. Tervetuloa Nixun ensimmäisille kyberaamukahveille. Meillä on aiheena tänään ajankohtainen uhkatieto. Oltiin oikein otettuja, kun katsottiin, että ilmoittautumisia tuli yli 100 kappaletta. Eli ilmeisesti tämmöinen formaatti ja tämmöiset keskusteluaiheet kiinnostaa. Ja niille, jotka ei Nixua paremmin tunne, me ollaan kyberturvayhtiö, semmoinen täydenpalvelutalo. Meillä on SOKki, meillä on erilaisia konsulttipalveluita, kaiken näköistä. Meillä on yli 400 ammattilaista Suomessa, Ruotsissa, Hollannissa ja Tanskassa. Itse aloitin Nixulla tuossa lokakuun lopussa. Aloin vetämään siellä DFIR-tiimiä, eli Digital Forensics and Incident Response. Käytännössä meidän tiimi tutkii asiakkaiden vakavia tietoturvaloukkaustapauksia. Ja haluttiin järjestää tämmöinen kevyt keskustelutilaisuus, missä vähän puhutaan ajankohtaisista aiheista, koska meillä tuli paljon kysymyksiä näihin kaikennäköisiin kyberasioihin liittyen, ja varsinkin nyt, kun on vähän erilaiset olosuhteet, missä tehdään töitä ja ollaan, niin kokeillaan tällaista tällä kertaa. Eli mä oon Antti Kurittu, mulla on historiaa taustaa poliisista, on entinen kyberrikostutkija, työskennellyt Helsingin poliisilaitoksella muutaman vuoden, ja oli 5 vuotta Traficomin kyberturvallisuuskeskuksessa muutamassakin eri tehtävässä. Olin tilannekeskuspäivystäjänä ja olin sitten viimeiset 3 vuotta siellä raapimassa kasaan kyberharjoittelun tukiohjelmaa. Ne teistä, jotka on Traficomin kanssa harjoitusasioita puuhannut, niin semmoisia tein ennen tänne siirtymistä. Mulla on mukana tässä Juha Leivo Turusta käsin, joka saa esitellä itse itsensä. Ole hyvä, Juha. Kiitos Antti, terve. Mä olen, niin kuin merkittävän moni muu, ex-nokialainen. Eli mä oon 2006 vuodesta saakka ollut Nokialla ultraturvallisen järjestelmien kanssa tekemisissä, ylläpidossa, kehittämisessä. Jossain vaiheessa managerasinkin niitä ja loppupuolella mä tein offensiivista testausta niitä vastaan ja kehittelin niitä systeemejä. Nixulla mä tulin 2016 ja siitä saakka, kun meillä on ollut CDC-sokki pystyssä, niin mä oon ollut CDC-takarivissä. Ja heti kun päivystykset tuli piikkeen, mä olin ensimmäisenä tassu pystyssä päivittämässä. Incident response on niin kuin se, mitä mä elän ja hengitän, ja päivystäminen on parasta aikaa omista vuoroista. Moni muu ei ole samaa mieltä asian kanssa. Tämän vastetoiminnan lisäksi niin mä teen uhkatiedustelua, eli on paljon noissa meidän Threat Intel on mulle tutumpi, niin niissä piireissä pyörimässä ja näitä meidän strategisia tietoja, uutisointia ja kaikkea muuta seuraavien siinä. Joo, kiitos Juha. Eli meillä on tosiaan uhkatiedustelua ihan aktiivisena operatiivisena toimintana, missä välitetään tätä tietoa erikseen asiakkaille ja myös nyt tällä tavalla yleisestikin, ja yritetään tähän nyt vähän enemmän panostaa, että tuotaisiin ihan julkisesti näkökulmia ja näkemyksiä näistä asioista, ja tämä aamuwebinaari on osa sitä sarjaa. Tosiaan, eli tämä on tämä alusta semmoinen, että te voitte käyttää tätä kysymysformaattia. Me mielellään poimittaisiin yleisöstä kysymyksiä, joita me käsiteltäisiin. Meillä on tässä nyt tähän ensimmäiseen on muutama aihe, mistä ajateltiin vähän puhua. Mutta koska tämä on tarkoitus olla jatkuva sarja, parin viikon välein voitaisiin järjestää, jos kysyntää on, niin useamminkin. Niin laittakaa kysymyksiä meille, me kirjataan sieltä mielenkiintoisia hyviä kysymyksiä ylös ja yritetään niihin sitten vaikka seuraavalla kerralla vastata, jos tällä kertaa ei ole mitään semmoista, mitä voidaan siihen heti sanoa. Mutta yksi yleisimmistä kysymyksistä totta kai, mikä meille esitetään, on se, että miten tämä COVID-19-tilanne tai tämä pandemia vaikuttaa kyberturvallisuuteen, ja aika moni asiantuntija tietenkin ottaa tämän tilaisuuden haltuun ja sanoo, että vaikuttaa valtavan paljon, että nyt kaikki muuttuu, ja monessa suhteessa varmasti maailmassa muuttuukin, mutta kybermaailmassa tätä nyt on kuukauden verran seurattu, ja mulla on ainakin tullut vähän semmoinen tunnelma, että meillä nämä fundamentaaliset peruspalikat, mistä meidän uhkat koostuu, niin ei ole juurikaan muuttunut. Että ehkä enemmän, sanotaan, niin kuin teema vaihtunut. Mitä mieltä saat, Juha, tästä asiasta? Joo. Tuossa siis on näkynyt niin kuin mielenkiintoinen kahtia jakautuminen. Siellä on tosi paljon niin kuin tietoturvafirmaa, SAKkia, erilaista blogaajaa, ryhmää lähtenyt niin kuin rummuttamaan näitä COVID-juttuja. Ja sitten siellä on
päästään semmoiseen uutisointiin, mikä niin kuin on mielestäni melkoisen väärä, on se, covid-teemaiset aiheet on noussut 4000%, 5000% sitten helmikuun. Totta kai se on noussut sitten helmikuun, koska tammikuussa tätä ei juurikaan ollut, joulukuussa tämä alkoi. Jos me verrattaisiin joulukuuhun, niin kasvut olisi vielä isompi. Sitten meillä on nyt, kun kuukausi ollaan menty tätä eteenpäin, eli tässä huhtikuun kohtaalla alkoi isot toimijat viestimään niiden statistiikkaa, eli miltä se näyttää. Me puhutaan niin kuin Googlesta, FireEyesta, Microsoftista. Nyt itse asiassa eilen tuli brittien kansallisen tietoturva tämän organisaation tietoisen paikan päälle. Ja nämä kaikki kertoo mielenkiintoisesti yhtä samaa asiaa, eli se hyökkäysmäärä ei ole muuttunut yhtään mihinkään suuntaan. Eli uhat on samat, siellä on yhä ursniffit, emotetit, trickbotit, kaikki nämä paikan päällä. Se spämmin viestimäärä tai phishing-viestimäärä, eli missä on haittaohjelmia, niin se pysyy, se on niin kuin, se volyymi on pysynyt samana. Nyt sitten, kuinka paljon siellä on sitä covidia seassa, niin se heittelee paljon. Microsoft sanoi, että niillä on 2% koko niiden vihamielisestä liikenteestä on covid-aiheista. Tuo Group IB, mikä arvioitti omaa sähköpostiliikennettä, ne näkee, 5% vihamielisistä oli covid-teemasta. Sitten kun me katsotaan Google, Google kertoo, että 18%. Nyt sitten, kun me katsotaan niin kuin niitä volyymeja, niin Microsoftilla 2% oli 60 000 viestiä päivässä. Googlella 18% on 18 miljoonaa viestiä päivässä. Eli kyllä sieltä tulee, eli siitä saa uutisointia aikaiseksi, mutta ei se niin kuin määrällisesti ole muuttunut. Et jos tässä on jotain, siis mikä tässä on muuttunut, on lähinnä niin kuin se phishing-teema, eli se, millä kulmalla sitä samaa tavaraa koitetaan saada sinne sisään. Eli siellä on yhä emotetti, siellä on yhä niin kuin trickbotti, sniffi, ja sitten sieltä tulee ransomware perässä. Itse asiassa Group IP sanoi, että se on agent Tesla, mikä on yksi näistä, joka varastaa tietoja, lähinnä niin kuin taloustietoja, käyttäytymyksiä ja muuta vastaavaa. Niin nämä on ne, mitä sieltä tulee, eli ne on aikaisemminkin tullut. Ja vaan nyt tulee osa niistä tällä COVID-teemalla, ja siihen keskitytään ihan kauheasti tällä hetkellä. Se, mikä tässä on oikeastaan se, mikä on semmoinen merkityksellinen tekijä, on se, että kun ollaan siirrytty tavallaan semmoisesta normaalista arjen rutiinista, missä mennään toimistolle ja tehdään töitä siellä, ja tavallaan niin kuin ne työn tekemisen parametrit ja se niin kuin normaali liikenne siinä, että mitä sun sähköpostiin tavallisesti tulee, mitä firmassa tavallisesti tapahtuu, niin se patterni on tavallaan rikottu. Eli kun on siirrytty monessa organisaatiossa, tehdään paljon sellaisia asioita, mitä ei ennen tehty, että on tehostettu toimintaa ja tulee poikkeuksellista viestintää ja tämmöistä, niin se on kenties laskenut sitten monen ihmisen korvien välissä kynnystä klikata sitä muuten omituista viestiä, koska tämä omituisia viestejä tulee niin kuin ihan aiheesta, että sieltä saattaa ihan oikeasti tulla poikkeuksellisia kanavia pitkin viestiä. Että tämä varmasti vaikuttaa siihen, että phishing-hyökkäyksien tehokkuus on varmaan hieman kasvanut. Mä en tiedä, oliko siitä varsinaisesti lukuja, mutta tämä näkyy hyvin, tämä, saat Juha ihan kohta vastata, jos tiedät, mutta hyvin näkyy nimenomaan tämä teema, että niin kuin vanhat temput, uudet vaatteet, että verokaudet, kaikennäköiset muut isot tapahtumat, tsunamit, maanjäristykset, presidentinvaalit, niin sehän on periaatteessa vaan se template, minkä takana tehdään se sama vanha temppu, asennutetaan haittaohjelma tai varastetaan käyttäjätunnukset. Joo, itse asiassa olet hyvin samalla analyysijäljellä, mitä Microsoft on. Microsoft sanoi, että ne on niin kuin havainnut siitä määrästä, mikä menee läpi, niin isompaa asentumismäärää, eli ihmiset klikkaa herkemmin, niin tämä painetilanne varmaan aiheuttaa sitä, että toi sählätään enemmän sen homman kanssa tai halutaan oikeasti lukea niitä uutisia siellä. Ja niin. Sitä vähempi niin kuin itse kritiikki siihen, että mitä pitäisi tehdä. Meiltä on kysytty, että näkyykö, nähdäänkö me näitä asioita. Tässä on semmoinen, nyt kun me tiedetään, mitä tässä tapahtuu meidän pohjustuksen jäljiltä, niin me ei saada ihmisten sähköposteja. Eli siis meidän valvonta, me nähdään niin kuin, konfiguraatiomuutoksia sähköpostijärjestelmissä. Me nähdään niin kuin lokkausyrityksiä, me nähdään työasemista, tapahtumaketjuja ja muuta vastaavaa. Nämä emotetit, ursniffit, nämä edelleen brute forcing
yritykset salasanoilla sisään tulemiset, mikään niistä ei alleviivaa, että ne olisi mitenkään COVID, tulimme COVID-teemalla sisään, joten me ei, niin kuin, meidän valvontakoneisto ei näe sitä. Ne asiakkaat, jotka meillä on niin kuin mukana ja ilmoittelee niiden spämmiviesteistä, mä kävin läpi kaikki, mitä meiltä löytyy liittyen phishingiin tai epäilyttäviin viesteihin, jotka on siis raportoitu meille niin, että mulla on se viesti nähtävissä ihmiseltä 2 kuukaudelta. Ei ole yhtään, mikä olisi tullut niin, että meillä olisi asiakas tunnistanut tai raportoinut sen epäilyt sellaista, tai niin kuin osassa tapauksessa tulee, että klikkasin, tämä taitaa olla paha. Niin tämmöisiä ei ole yhtään COVID-aiheisia tullut meille läpi mihinkään suuntaan. Eli meillä ei ole näyttää omaa esimerkkiä. Meillä oli tullut etukäteen kysymys, että löytyykö meiltä esimerkkiä Suomesta tämmöisestä. Niistä kaikista, joita me valvotaan, meillä ei ole. Mutta tämä Group IB, niin se teki aika hyvän analyysin noista. Ja tässä on yksi näistä yleispätevimmistä, mitä ne on nähnyt. Eli siis UNICEFin tai WHO:n nimissä läheteltyä viestiä, jonka sisällä on sitten haittaohjelmaa kyydissä. Eli tässä näkyy tuo haittaohjelma sen mukana. Eli jos me halutaan tätä vähän purkaa tätä viestiä ja katsotaan, että miten me normaalikin tämmöinen phishing-viesti tunnistettaisiin, niin me voidaan heti katsoa, että tässä on pari ikävä kyllä kohtuu teknistä indikaattoria, mutta lähettäjäosoitehan on aika omituinen ollakseen UNICEFiltä, että allcounty.com, ikinä kuulukaan mokomasta, UNICEFillä on varmaan oma domaini, ja toisekseen tämä on tämä liitetiedosto, on .arg, joka on aika esoteerinen pakkausformaatti. Oletan, että tässä on taustalla se, että antivirustuotteet ei välttämättä kaikki osaa purkaa ja tutkia ARJ-paketteja. Windowsissa saattaa olla tähän sitten sisäänrakennettu tuki, eli tuplaklikkaamalla se kuitenkin aukeaa. Joku tämmöinen syy siinä saattaa olla. Mut joo, kerro vaan Juha, anteeksi, että keskeytin. Ei, sen kummaisen siis, niin kun meillä tosiaan haetaan, kysytään tätä, mutta me ei nähdä näitä täällä. Onko minulla tulee tuolla yleisökommenttia? Löytyy yksi COVID-teeman esimerkki. Joo, toimittakaa meille joko mun sähköpostiosoitteen mielellään zipattuna ja salattuna, niin että pistäkää zippiin se ja salasana siihen infected ja lähettäkää mulle juha.leivola@niksu.com, niin mä mielelläni otan talteen. Meillä on näyttää esimerkkiä sitten tällaisesta. Joo, me mielellään näitä totta kai tarkastellaan ja katsellaan, mutta se bottom line tässä hommassa on se, että vanhat temput, samat uhkat, ei ole häipynyt minnekään ja teema vaan vaihtunut, eli samat kontrollit toimii pitkälti ja se oman korvien välisen suojauksen kalibrointi on se ainoa, millä tätä fishausta pystytään ylipäänsä tehokkaasti ja oikeasti torjumaan. Eli oikeasti mietitään, että hetkinen, että mistä tämä viesti tulee, mihin tämä liittyy ja onkohan tätä nyt syytä klikata. Tämä COVID-19 on äärimmäisen vahva meemi ja huomiota suuntaava tekijä ja sen takia sitä totta kai tuossa käytetään. Mutta me haluttaisiin ehkä nostaa tässä esille myös se, että samalla kun kaikki puhuu tästä viruksesta, niin meillä tulee uusia teknisiä uhkia, mitkä pitää myös ottaa huomioon. Viimeisin, ainakin mikä mulla osui sillä tavalla silmään, että pikkasen alkoi huolestuttamaan, oli tämä SMB Ghost. Oliko sulla Juha siitä lisää kerrottavaa, että mikä se on ja miten se toimii ja minkä takia sen kanssa kannattaa menettää sekä järkensä että yöunensa? Joo, tässä on viimeisen viikon aikana. Kyseessä on siis viimeisintä huutoa nimetty haavoittuvuus, eli SMB Ghost, mikä sai nimensä siitä, kun viime kuun alussa pari isoa toimijaa julkaisi, automaatti julkaisi haavoittuvuustietoja Microsoftin Bash Tuesdaysta. He julkaisi tiedon SMB-haavoittuvuudesta, mitä Microsoftin varsinaisessa julkaisussa ei ollut. Ja tästä syntyi hirvittävä spekulaatio, että mikä ihme tämä on. Täällä on remote code execution, eli siis puhtaasti ulkopuolelta ajettavissa oleva, ilman tunnistusta oleva haavoittuvuus, mistä nämä kaksi firmaa raportoi. Ja Microsoftilla ei ole yhtään mitään tietoa siitä. Siitä lähti massiivinen spekulaatio käynti, että mikä tässä on kysymys. Ilmeisestikin Microsoftin niin kuin oli alun perin julkaissut sen ja osa firmoista pääsee tämmöiseen aikaistettuun tietolähteeseen. Ja näillä on automaattiparsimet, mitkä olisivat parsinut sen ja läpässyt. Ja sitten Microsoft oli jostain syystä päättänyt vetästä tämän kyseisen asian pois, ehkä vakaustestit, ehkä joku muu. No, ne kuitenkin julkaisi siihen patchin,
sitten pari-kolme päivää myöhemmin, kun maailma oli ehtinyt mesomaan tästä haavoittuvuudesta. Ja sen jälkeen lähti niin kuin useampi sakki tutkimaan, että saako tehtyä siihen yhtään mitään. Ne sai tehtyä local privilege escalation, eli siis paikallisesti tapahtuvia juttuja ja crashaista koneelle. Mutta nyt viimeisen viikon aikana on useampi tietoturvafirma näyttänyt toi remote unauthenticated version, eli siis tämä tapahtuu ilman mitään käyttäjätoimivuutta suoraan työasemaa vasten. Vähän niin kuin WannaCryn hyödyntämä Eternal Blue, eli se ei tarvitse käyttäjältä yhtään mitään ja se nappaa sen koneen haltuun. Positiivisemmalla puolella tässä on tietenkin se, että maailma ei pala välittömästi. Tämä vaikuttaa vaan Windows 10 19.03 ja siitä ylöspäin ja Windows 2019 servereihin. Eli jos on mennyt päivittämään ihan viimeisimpään huutoon, koska tämä löytyy vaan sieltä viimeisimpään huutoon olevasta toi tiedostojako-ominaisuuden pakkauksesta tämä vika, niin jos se ei ole päivittänyt itse tänne tappiin saakka, niin tämä ei ole siellä paikan päällä ongelmana. Toisaalta taas tämä on tiedostojako-ongelma, eli niin kuin Windows-työasemat, niissä on normaalisti palomuuri päällä, ne ei jaa verkkoja eteenpäin. Ja tämä, kun nyt ollaan työskentelemässä pääasiassa etätilanteissa, niin meillä ei ole se, mikä saattaa olla monella firmalla käynnissä, että kun ollaan domain-verkossa, niin se verkkojako on aktiivisena ja näkyy kaikille muille, eli se ei pääse leviämään edes, koska me ollaan nyt näin hajautetussa tilassa. Mutta se on ollut niin kuin se riski, että jos ne koneet jakaa tiedostoja siellä oman kotiverkon sisällä, niin onko siinä sitten semmoinen ongelma, että sitten menee pojan pelikone ja oma pelikone siinä samalla, että saa tämän oman laninsa kyykkyyn täällä, jos se laukee vaikka omalla koneella. Joo, se on niin kuin oman koneen, oman verkossa saa kenkin, jos onnistuu tekemään se, mutta siinä sitten taas kuluttajan reitittimet yleensä nattaa, eli ulkopuolelta ei pysty tulemaan sisään. Se tarkoittaa se, että joku phishing-teemainen sähköpostiviesti tai joku muu on tullut sisään, jossa olisi SMB-linkki, jota klikkaa, niin sitten se tulisi takaisinpäin sisään. Mutta tämä rupeaa olemaan jo sit melkoisen haettu. Suuremmalla todennäköisyydellä saadaan se COVID-teemainen agent Tesla asennettua itsellensä tai joku muu näistä yli 90 tai yli 80 muusta haittaohjelmasta, mikä siellä tulee. Joo. Tämä onkin mielenkiintoinen tilanne sinänsä, että kun nyt on kotikoneet ja työkoneet samassa verkossa ja osalla saattaa ehkä hieman häilyäkin se raja siinä, että jos on oma kone on vähän vanhempi ja huonompi ja duunista saanut uuden tuliterän koneen, niin en tiedä. Se jää nähtäväksi, että muistaako ihmiset sen, että kun työpäivä loppuu, niin työkone pannaan kiinni ja sitten kun halutaan puuhata tietokoneella semmoisia asioita, mitä omalla koneella puuhataan, pelata pelejä, asennella kaiken näköisiä ohjelmia, niin muistetaan, että työkone on työntekoa varten ja yritetään pitää nämä kaksi maailmaa erillään. Se on helppoa totta kai silloin, kun on jättää toimistolle sen työkoneen, niin tämmöistä houkutusta ei tule, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen. Toisaalta tämähän tuo pikkasen lisää resilienssiä siinä mielessä, että kun meillä on operatiivista toimintaa, minkä vakaus halutaan säilyttää, niin esimerkiksi tämmöinen palveluestohyökkäys on aika paljon vaikeampi tehdä nyt, kun ei kaikki liikenne ulos yhdestä IP-osoitteesta, vaan ne on hajautettuna ympäri Suomea. Ja kaikennäköiset tämmöiset tilanteet, mitkä saattaa johtaa toiminnan katkeamiseen, esimerkiksi sähkökatkos toimistolla, niin kuin meillä oli hiljattain, että meni moneksi tunniksi virrat veke, niin no onneksi kaikki operoi nykyään läppäreillä, niin tietokoneet ei sammu, niissä on vahingossa tuommoinen UPS kiinni, mutta kyllä nettiyhteydet katkesi ja oli pitkän aikaa ongelmia, mutta nyt se on vain yksittäinen pelaaja, kun tippuu pois, että saadaan tästä myös työvoimalle semmoinen niin kuin hajautetun järjestelmän resilienssietu, jos näin haluaa sanoa. Toki sitten mulla ainakin pikkasen tuntuu ongelmaksi olevan se, että kun täällä on myös koko muu perhe, niin tää tulee aika usein Nintendo-kourassa koputtelee ovelle, että tuutko iskä auttaa Super Mariossa, mutta se on semmoista. Joo, mä oon ollut huomaavina, että tässä on niin kuin, itse on pitkän linjan etätyöntekijä, niin siinä on iso ero, miten mä oon valmistautunut tähän hommaan ja miten muut on valmistautunut. Toisaalta taas, mitä mä huomasin myös, että kun kaikki on joutunut kotiin, niin siellä on se yksi etätyöpiste, mutta on kaksi työntekijää nyt kotona, niin se aiheuttanut omaa painettansa. Tässä niin kuin,
jos miettii niin kuin firman näkökulmasta, niin ne, ketkä on ollut digitaalisessa loikassa pykälän verran pitemmällä, ne on siirtynyt käyttämään pilvipalveluita, niillä on niin kuin kunnon etätyöskentelymallit paikallaan, pätsäys on ajateltu niin, että se toimii ja valvonta toimii ilman, että henkilöt on konttorilla, se ei ole riippuvainen konttorin ulkomuureista, niin ne on paljon paremmassa asemassa kuin ne, jotka sitten taas ei ollut pompannut tänne saakka, ja nyt niin kuin kaikki koittaa soittaa takaisin firmaan, että ne saa esimerkiksi koneet pätsäytymään, jos on sisäinen V-sussi käytössä, jolloin VPN on aivan varmasti kyykkäämässä siihen hommaan, plus muu softahallinto, jossa tapahtuu yhä perinteisesti sisäverkon puitteissa. Että tässä niin kuin, ne, jotka on tehnyt työtä siirtyäkseen kohti seuraavaa mallia, ne on erittäin kivassa positiossa. Joo, tämä on, näkyy paljon myös kapasiteettitarpeissa, nimenomaan tuo VPN on hyvä pointti, että meillä on luotu turvallisuustekniikoita, jotka saattaa toimia sitten pullonkaulana todellisessa tilanteessa, että jos laskettiin sen varaa, että 20% kerrallaan on etätöissä ja meillä on VPN-kaista sen mukaan mitoitettu, niin tuli aikamoinen kiire mitoittaa se uudestaan, kun 100% siirtyy etätöihin. Joo, tämä on myös se, mikä niin kuin näissä tämän hetken ransomware-hyökkäyksissä on se yksi iso ongelma, mikä niin kuin firmoilla tulee, ne on, silloin kun me ollaan niissä mukana palautusomissa, niin suurin osa firmoista, ja se ei ole edes järkevää, niin ei ole harjoitellut 1000 koneen palauttamista yhtä aikaa tai 100 palvelimen palauttamista yhtä aikaa, mikä on se, mikä tapahtuu silloin, kun ransomware iskee oikein kunnolla tuulettimeen, eli kaikki firman koneet menee. Niin me puhutaan siitä, että sieltä rupeaa pystyä, pitää olla priorisoinnit kasassa, pitää pystyä palauttamaan hirvittävää tahtia tavaraa paikan päälle. Ja tämmöisiin poikkeustilanteisiin ei ole ketään koskaan valmistautunut. Et siinä niin kun, ihan lähtökohtaisesti pitäisi olla priorisoituna, että mitä sieltä halutaan palauttaa ensimmäisenä ja ymmärrettynä oma verkko. Ransomware sinällään on lähtenyt nousemaan jonkun verran tällä hetkellä ylöspäin viime vuonna niin kun erityisesti. Ja siihen on tullut uusi twisti pelikentälle, mikä nyt tuli. Maze-ryhmä ja pari muuta ryhmää on lähtenyt tekemään sitä, että ne tekee data exfilling sen ransomwaren lisäksi. Eli kun aikaisemmin se oli pikkasen viattomampi leikki siinä määrin, että toi, kun päästiin alustaan sisään, niin kryptataan se kaikki. Ja yleisesti ottaen se iso ongelma on kryptaus ja käyttäjätunnukset on kopioitu. Sieltä on mahdollisesti voitu tehdä jotain, mutta mitään indikaatioa ei aikaisemmin ollut siitä. Ja näillä kuitenkin niin kuin oli selkeä bisnesmalli. Sisään salaa kiristä. Se on niin kuin suotta kikkala tämän asian kanssa. Niin, se on siinä mielessä mielenkiintoinen sun ransomware-ilmiönä, kun se on ensimmäinen oikeastaan semmoinen haittaohjelmateknologia, missä bisnesmalli on sisään rakennettuna siihen. Koska ennenhän se on ollut se tilanne se, että ensin mennään sisään, sitten siellä tehdään temppuja ja sitten aletaan raapia päätä, että miten me tehdään tällä hommaa rahaa. Koska no, siellähän ei enää aktiivisesti silloin alkuaikoina ammattirikolliset toiminutkaan, koska se rahateko sillä hakkeroinnilla oli aika vaikeaa. Mutta tämä on niin kuin, sanotaan aikamoinen tämmöinen disruptiivinen innovaatio, jos halutaan käyttää tämmöistä slash-pöhinäkieltä tässä asiassa, että on onnistuttu tekemään tämmöinen softa, joka itsessään sisältää insentiivin maksaa, ja sen jälkeen sitä voidaan periaatteessa lähes rajattomasti skaalata levittämällä sitä. Ja on huomattu totta kai, että puolustukset paranee sitä kohtaan, niin sitten tulee tämä toinen kulma, että miten me saadaan lisää vipuvartta siihen, miten me saadaan joku maksamaan sen lunnas, kun ne menee vaan takaisin siihen, että no onneksi me ollaan treenattu backupien palauttamista. Ja me voidaan saman tien palauttaa kaikki tästä näin. Tämä on niin kuin riesa ja vaiva, mutta me ei edes harkita tämän asian, niin kuin, että me maksettaisiin lunnaita tästä näin. Joo. Tänne on itse asiassa tullut kysymys. Haluaisitko tuosta vielä sanoa, niin mä voin katsoa tämän kysymyksen tästä. Joo, siis tässä oli niin kuin hetken aikaa siinä oli epäselvyyttä, että julkaiseeko nämä ryhmät oikeasti sitä dataa, mutta näistä niin kuin Maze on nyt sit ottanut oikein agendakse niiden toimintamalliin, nimenomaan kuuluu se, että ne julkaisee. Eli jos on Mazen kohteeksi joutunut, niin aivan varmasti ne julkaisee sen data. Itse asiassa siellä on nyt yksi herutusoperaatio käynnissä, missä ne väittää, että ne on saanut 170 gigaa dataa ja ne julkaisee 10 gigaa viikossa sitä pihalle, kunnes maksetaan. Ja ne on ensimmäisen dubin siellä ainakin tehnyt ja seuraavaan putkessa. Ja ne niin kuin toteaa ihan kylmän tyynesti, että tämä on heidän bisnesmallinsa. Jos et maksa, niin he julkaisee. Tässä ei ole mitään puolitietä.
Tämä asettaa nyt puolustamisen näkökulmasta sitten se, että data loss prevention pitää ottaa käyttöön verkkoliikenneanalyysi X-Fillin puolesta, koska tuosta puhutaan niin merkittävistä määristä dataa ulosvetämisestä, että joko ne on todella kauan siellä verkossa, tai sitten tapahtuu eeppinen datapiikki, kun data lähtee liikkeelle, että nämä pitäisi havaita. Toki kiristysmielessä, jos data on lähtenyt jo liikkeelle, se havaitaan vasta siinä vaiheessa, niin kiristyskulma on jo toisella puolella. Joo. Tässä oli kysymys tästä. Oletko jatkamassa? Ei, juuri tästä kysymyksestä oli. Kyllä. Joo, tästä kysyttiin hankkijasta, case-hankkijasta, tästä Danish Agrosta, ja ei olla ihan hirveästi tätä träkätty tätä asiaa, mutta nopealla googlaamisella niin aika vähän löytyy tietoa, mutta semmoinen niin kuin telltale-juttu, mikä usein kertoo siitä, että on tämmöinen ransomware-hyökkäys, on se, että myös heidän nettisivunsa ovat tippuneet pois, siellä on vain technical difficulties-maininta. Ja sitten kun hakee Danish Agro ransomware, niin täältä löytyy tanskankielisiä uutisia, missä mainitaan ransomware. Eli voidaan ehkä ajatella, että tässä on käynyt näin. Mitä faktaahan meillä ei tästä asiasta ole, mutta tyypillisesti niin kuin tämmöinenkin tapaus nostaa esille niitä järjestelmäriippuvuuksia, toimittajariippuvuuksia, mitä monella nykyfirmalla on. Et kun meillä on tämmöinen Danish Agron kaltainen toimittaja, josta meidän esimerkiksi korttimaksujärjestelmät ja muut vastaavat on riippuvaisia, niin kun he joutuu uhriksi, niin kaikki heidän asiakkaatkin joutuu uhriksi. Tämä on tietenkin äärimmäisen hankala kontrolloida yrityksessä, että aika harva pystyy pitämään 2 tai 3 tämmöistä keskeisten järjestelmien toimittajia redundanssisyistä rinnakkain, jotta voidaan katsoa, että okei, toi tippu nyt vaihdetaan tuohon. Mutta ei tästä itse tapauksesta, mä en ainakaan ole sen tarkemmin kuullut. Ootko sä, Juha, lukenut tästä vielä mitään? En ole vielä lukenut. Itse asiassa tämä päivä on uutisten seurantapäivä, että pitää ottaa tuosta listaa ja seurata, että mikäs tuossa on kyseessä oikein. Se ei ole ehtinyt osumaan mun tutkaani vielä. Joo. Okkamin partaveista voi tässäkin soveltaa. Tämä on tyypillisin hyökkäystapa, millä tämmöinen kokonainen organisaation toiminta saadaan pysähtymään. Että tunkeudutaan ensin sisään, ihan rauhassa tehdään sitä työtä siellä, päästään sinne syvälle verkkoon domain-kontrollereille, saadaan sieltä Global Admin -tunnukset, sen jälkeen tiputellaan niitä ransomware-miinoja sinne ja sitten odotellaan mielellään semmoiseen aikaan, esimerkiksi perjantai-iltapäivään iltaan, kunnes ne käynnistetään ja sen jälkeen se saa viikonlopun ajan yleensä rauhassa ruksuttaa tai no yleensä joskus kryptota kaikki resurssit ja nimenomaan resurssit, kun tässähän on 2 kulmaa, että mitä IT-järjestelmät on, että ne on sekä tiedon säilöntä ja hallintapaikkoja, mutta ne on myös resursseja ja niitähän on käytetty sitä resurssipuolta myös hyväkseen paljon esimerkiksi kryptovaluuttojen luvattomassa louhinnassa ja tämmöisessä. Ja nyt tässä on 2 eri tapaa tehdä ransomware-hyökkäyskin, jossa yhdessä tavassa isketään siihen tietopääomaan. Esimerkiksi kuluttajiin kohdistuvat hyökkäykset on usein tällaisia, että kryptataan kaikki vauvakuvat ja dokumentit ja väitöskirjat sun muut. Mutta organisaatiossa nähdään, että ihan selkeästi on siirrytty tämmöisestä laajasti skaalautuvasta pienten summien hyökkäyksestä tämmöisiin huolellisiin kohdennettuihin operaatioihin, missä nimenomaan isketään siihen infrastruktuuriin ja pistetään se domain controlleri ja siihen liittyvät kaikki jutut sileeksi, jolloin kaikennäköiset palautustoimet ja bisneksen jatkaminen on tosi hankalaa ja vaikea palautua sit varmuuskopioistakaan tämmöisessä tilanteessa. Joo, kaikissa noissa, missä mä oon ollut niin kuin paikan päällä siinä vaiheessa, kun se on niin kuin koko firma on mennyt kenttään, niin se ransomware on liipastu keskiyön jälkeen. Ja kaikki paitsi yksi tapaus, se on ollut perjantai-iltana keskiyön jälkeen. Yhdessä tapauksessa se on ollut keskellä viikkoa. Eli se tapahtuu niin kuin aina, kun tavoitteena niillä on, että siellä on minimimäärä IT-henkilökuntaa huomassa reagoimaan. Kyllä. Tänne on 2 kysymystä hei tullut. Oikaris ja Anne kysyy, että onko hyökkäysten kohdistaminen tiettyihin organisaatioihin tai toimialoihin muuttunut yhtään nykytilanteessa vai onko se lähinnä opportunistista? Meillä on vielä 1 minuutti webinaaria aikaa. Me voitaisiin ottaa tästä 5. kysymys ja siihen vastata. Ja totta kai kaikkia kiinnostaa nyt terveydenhuoltoala ja sairaaloiden toiminta, koska he toimivat aika isolla tai siis on hyvin keskeisessä roolissa tietenkin tämmöisen kansanterveydellisen uhan torjunnassa.
niin aina heidän kyberkulmakin mietityttää. Ja siellä on tullut semmoisia oikein julkituloja rikollisiltakin, että me jätämme nyt sairaalat rauhaan. Mä en usko hetkeäkään siihen, että siellä on semmoista niin kuin kunnia rosvojen keskuudessa, että näin oikeasti toimittaisi. Se, että yksi tai kaksi ryhmää yrittää kiillottaa kilpeään tämmöisellä, niin se on kuitataan lässytyksenä. Mitä mieltä sä oot, Juha, onko tämä näkynyt, että sairaalat olisi erityisesti kohteena nyt? Itse asiassa ei nyt, mutta aikaisemmin jo. Eli 2019 niin kunnat ja sairaalat rupesivat olemaan se kohteena sen takia, että näillä kahdella paikalla IT on vähän heikossa hapessa eri syistä. Sairaalassa nämä compliance-vaatimukset on sen verran kovat, että niitä ei päivitellä. Eli ne on tosi pehmeitä maaleja. Ja niillä on vakuutukset, eli ne maksaa hyvin herkästi ne ransom-lunnaat sieltä. Että sen takia ne on ollut jo ennen tätä tapahtumaa hyvin suosittuja maaleja. Ja niistä saa aina spektaakkelimaisia uutisia, ne ei pysty peittämään omaa toimintaansa, kun ne menee kenttään. Se, että siinä on tuommoista, tulee huonoa karmaa, niin se on oma tappionsa. Joo. Mutta hei, kiitos kaikille osallistujille. Oli tosi kiva, että saatiin teidät kaikki paikalle. Ja kertokaa meille mielipiteenne webinaarista. Voitte laittaa chattiin mielellään palautetta, jos sinne pystytte kirjoittamaan. Jos ei muuta, niin kysymyksen muodossakin. Ja sähköpostitse meille voi palata ja sanoa, että oliko tämä mukava aloitus aamulle ja onko jotain semmoisia kysymyksiä, mitä haluaisitte, että käsitellään. Et tässä puhuttiin nyt näistä ja ensi kerralla puhutaan eri asioista. Mutta jos ei muuta, niin Nixu Oyj toivottaa teille kaikille oikein mainiota päivää ja toivottavasti pysytte turvassa ja terveinä. Se on hei. Heippa.